tehtiin on vittu? Tässä. Oho. Jäi. Toi äijä sanoi jäi. Oli A. Kari joku sormi. Pannaan kovaa. Mitä sä pelaat? CS. Mitä sä pelaat? Jungle. Päätä. Se oli samanlainen kuin toi Headless One, niin tää droppasi tämmösen malkontekniikin. Mä voin upgradea pingin. Ei se. Oh jaa. Varauha. Tuon. Jaa. Ei unde. Kon. Teki melkein snakein vaan laitsit Okei Lauri, S. Nähdään. Ei! Mitä? Loppupislasta ammut. Jee! Aidon. One on A side, bump. One mid. Last close to city. City. Business. Joo, okei, kukaan ei kato tuota. Yksikään ihminen. Sit tulee. Oh! Siinä punakädessä. Mitä sä teet? Oi. Tupla BB. Ai yksimä rinteitä. Oi. Mitä me haluamme? Tulee mesessä. Miksi sinä menisit noin kuuleen? Polastetaanko heti? Posta oveen. Please, Suomeen tulee kuulemaan yhdestä. Lähellä. Taak. Throwing smoke. I'm defusing the bomb. 4v1. Come on, guys. Hell one. Go. One single door already. One more. Nice. Minkä tuplahypyyn mä jos täytyy? Mikä vähän teemitoi niitten tiimi. Mid. En oo suunnut. Menkää kahdesta runkuun. Tee keksee sään sama. Korkeali 3 pelaajaa saa päivittää juurteettu 2. En mä tiedä. Oh hi. Ei juostaa vaan sisään. Okei. Läsy. Tiedä mitäs mä kästetään mun niin. Tossa on avikka siinä ovessa. Ovesta. No tuolla ovessa minä en tiedä mikä tuolla on. Ai. Me terroristit toiset. Viss. Mikä tuo on Lauri! Se menee lurkkaan. Se tulee täältä. 2 kaikille.
Vai menikö se aina? Mä lautan yläpuolella. Missä oma? Missä sinä olet? Joo! Ups. No. Mulla on menossa. Larva meidän pommilla arvas plään. Aha. Joo vittu täältä tulee kun sun tuppa. Juuri. Mutuuf. Ei mennä tätä päin. Vittu. Nice. Nekko. Okei. Meidän vitu John Global vittu ampuu banaanissa haulikolla. Bossia vastaan ei vittu. Miksi ne? Mit? SMG. Ei voi olla. B. Mä saan Ei voi olla. teet CSGO skins. No mut se ei oo. Se ei oo euroa. Ei oo euroa. Niin, tai siis se ei oo euroa se skini. Siis joka ikinen punainen skini on yli 30. Two toilet. Last two toilet. You have bomb. Toilet. Kaikki on mun one-tappeja tähän mennessä. Coming from your side. Nice. Liikkuu! Oho, melkein tiimeistä tolle. Uffa tinky. Paskaksi. Älä se nyt tahtuu siinä. Sure, point. Suka. No niin. The voice. Tämä näin. Shading button. Onko pahempaa röpötystä nähty? Tää tiimille kato tempperissä. Shading button sushi. Tää on vittu kirkko. Last button. Taitaa olla A, jos pitäis veikata. On mitä tuossa? Ui. Midis on 1. Vähän vikaa midis. On hyvä. Ei. Miten se takoi sen midia ja... Se oli hyvä valu. Vai jumala, äijä saa 2 keilaa siitä, että minä ihan palaa vaan hengille. Tää ei ollu sen vieläkään ketään. Mä tiedän. Siis alpha unit ja outside. Toi on muuten oikeesti aika unlucky täältä. Äijä mitä siis? Joo. Valitas mua! Lauri tulee ehkä vaan. Oho! Selkä! Siinä on 2. Oho. Se peitsi. On sääkään. Hyvä tuon uutisun. Oli avupa. Se voi olla avupa. Report. Yksi on close. Harvista. Mä oon blinded.
ehkä tätä CS ei kyllä tarvitse. No ei. Vittu se swingasi just kun mulla on mölö kädessä. Yksi tykkää pelata midiä aika paljon. Midis. Haluuts transfobik? Transfobi. Parempi olla klutsaamatta. Parempi olla klutsaamatta. Help. Okei, sä saat sen takana olemaan. Eikö se Apses. Näin. Taas luovuttu. Ei voi mitään. Enää Jotenkin mä tämmöset niinku Gold Goblinit jotenkin, mä en tiedä mitenkä nää niinku löytää pelin nimeltä se. Täällä on skinejä, oho. Born to Clutch. Täällä on 67-69. Oho. Born to lose. Siksi. Tuossa skinissä oli 67-69. Mitä pitkää miltä 68 tuntuu. 67 ja 69 ei mitä 68 on. Se tuntuu taas aika ilmanen. Sä sain 2. Mitä vittu? Kaikki kolme. Okei. Tästä Lauri. Näin niitä. Oli ihan... Oi vittu mä nollasin. Ui saa. Mä vaihdan. Tossa irtuloitu. Mä en tiedä, mä arvaulasin. Se ylkäs. Joo, mä sanoin, että mä arvaulasin tuo ehkä. Ui avikko. Mikä editsille, jos mä selvin tästä rundista. Mulla on joo. Ai sulla on jo. Tais tulla kuula kallo. Kiitos oma kun hyppäs vähän eteen. Lauri. Mitä mä tein? On A. Et mitään. Tänäks ne Ei mä kaikki on siellä nyt läsnä. Oho, ei millään taas vähän valomista. Kokkaile! Okei, ei Se on siis sinisen boksin takana, sinä. Mitä sen tiedän? Sun alla. Ready. Small door. Nice. Green, high up. Mitä sä haluat, että mä teen? Don't lose this round. Yeah, he's losing. Nice. Miksi ette vaan pingaa mä? Mä piin. Hyvä Lauri. Yksi vielä. Siellä viimeinen, no niin päällä vaan. Ei te ootte molemmat. Ai. Through the smoke. One heaven, you saw him. Go away, bro. Go away. It's one heaven. For sure. Nice. It's one side. Stay time. Play time. Go in the smoke. Nice.
Ari, miksi sä pohjit sen kanon? Nice. Siellä on yhdellä scoutti banaanissa. Oma ehkä vähän missä. Lauri, vitsi sä oot hyvä. Okei, herra jumala, Lauri. You're so good. Tehdään sen one shot tossa. Oh, stop me, fuck. Miss viikku. Se on se aakko. Tällä aakko. Se on Aala vissi se jätkä. Verisikko. Aikamoinen. I'm throwing a flashbang. Molemmat markit. Tykit. They cannot stop us now. Ei, et sä oot niinku niin oikeesti niin. Sä oot vaan Come, fast. Try to plant the bomb, go, run. No, mikä tää? Ei kai Mikko mennyt napit sekaisin. Mä luulen, et kukaan ei nähnyt tota kauhean hiiliasta aluksi. 20 sekkaa, 30 sekkaa. Ei oo etu plantattu sulla ihan vaan Ei beta. tuossa, se on sun oikealla. Vittua, etu. Seuraa rekyyliä. Ras. Purple. Microphone, go please. Voice chat. Go microphone, please. Нищеброд ебаный. You broke. You broke, bro. Broke. Broke. Water. Give me money, water. Два дауна, конченых. А, ты раскинул, Ебать ты хуесос нахуй. Хуй ты что в чате выпёдываешь, блядь, сын шлюхи Ой, ебаный. jehna. Täällä on venäläisiä. Сидит, блядь, нет микрофона нахуй, ёбище ебаные. А так а смысл мне Да сами ты что говорить ебался, из звали, мозга? блядь, нахуй что ты мне что-то в чате пёздуешь? Mut miksi me pikattiin OP? Hello team. Hi, bro.